Morjes. Tässä video mulla on vähän semmonen visio tässä on visio nyt puhuvani miesten ja naisten kommunikaatioeroista, ja koska tutusit se on vähän semmonen Asperger-tyyppi ja hän on vitusti vaikeuksia näissä asioissa, niin sen takia totuus, että se vaan analysoinut ihan vitusti näitä asioita ja silleen yrittänyt ymmärtää, kun tajutte sen, että jos tajuatte sen, että jos on vähän tämmöinen kuin meikäkin on, niin mä en periaatteessa pysty ymmärtämään mitään niin kuin automaattisesti. Mun pitää analysoida ihan kaikki ja silleen niin kuin ymmärtää se sitä kautta, että mulla ei näis niin kuin ihmis kommunikaatioasioissa, mulla ei ole mitään semmoista intuitiivista tietoa periaatteessa, että mun pitää niinku käytännössä vaan niinku opetella näitäkin asioita silleen, ja sen takia mä oon vähän tämmönen robottimainen, mutta naisten ja miesten kommunikaatiotapojen eroista, niin mä voisin heittää silleen, että kun musta tuntuu, ensinnäkin jo jos sä oot niinku tavallinen tämmönen neurotyypillinen ihminen, niin niillekin on vaikeeta nää niinku ymmärtää sukupuolten toisiaan, mutta sitten jos sä oot vielä vittu Asperger-tyyppinen ihminen, niin sit se on melkein mahdotonta, että se ei ole sitten enää mahdollista just, että okei, mistä mä lähden liikenteen? Se on se, että periaatteessa mikä on mun miehen just jobi niinku mulla on muinaishistoriassa, niin on just metsästysjutut ja silleen. Se on vähän erilaista, että kun on jaettu ne duunit silleen aika hyvin silleen niinku sukupuolten välillä. Ja tää on tehnyt, mä en niinku oo ajatellut silleen, että tää on tehnyt sen, että miehen se kommunikaatiotapa ja miehen kieli on paljon semmonen leikkaavampi periaatteessa, että jos sä mietit naisen ja miehen kommunikaatiotapoja, niin ne on vähän niinku kaksi miekkaa, ja toinen niistä miekoista on semmonen superloonista tehty, tää on niinku naisen kommunikaatiotapa. Ja sitten se toinen on semmoinen äärimmäisen terävä semmoinen katana jonka joku seppa on hionut siellä pajassaan sitten ja sellainen että jos kosket siihen, niin se vittu leikkaa sulta pään irti silleen niinku about heti, niin tää on sitten miehen kommunikaatiotapa, että se on hyvin semmoinen looginen tai sellainen niinku semmoinen 1-0 tyyppinen juttu, että se on kyllä tai ei, mitään muuta vaihtoehtoa siinä välissä ei ole, että siinä ei ole semmoista niin kuin pehmeyttä tavallaan, semmoista niin kuin harmaat alueet ei sinänsä ole. Ja sitten just niinku sitten taas just Aspergerissa on vielä se, että se on viety vielä niin äärimmäiseksi se miehen kommunikaatiotapa, että oli semmoinen tyyppi kuin Simon Baron Cohen, niin se just sanoi sitä, että Asperger on niinku miesaivojen se periaatteessa äärimmäinen muoto periaatteessa, että se on täysin systemaattinen ja looginen ja kaikkea muuta tämmöinen hyvin niinku tietokonemainen periaatteessa, että Asperger-ihminen on niinku tietokone periaatteessa, että siinä ei ole sitä ihmisyyttä silleen niin paljon enää jäljellä, se on ehkä joku evoluutio seuraava steppi sitten, mutta ei puhuta siitä enempää, vaan jatketaan tästä niin kuin näiden sukupuolten kommunikaatiotapojen eroista, niin just miehillä on se, että niin kuin miehet ei tajunneet niitä naisten kommunikaation hienovaraisuuksia periaatteessa, jotka on just niitä sellaisia juttuja, jotka sit naiset luulee, että ne tajuaa ne, kun ei ne tajua ne miehet niitä, kun
kun siinä on just se, että se niin kuin se kun sen se nainen luulee sillä, että se että siitä sit niin kuin kaikki ne pienet jutut, että ne niin kuin menee läpi, mutta ne on aivan liian epäselviä, että ne vois mennä läpi tavallaan, koska miehen aivot operoi silleen enemmän niin kuin skannaamalla niin kuin tätä maailmaa silleen, että mikä on uhka, mikä ei ole uhka, ja silleen, ja sitten sitä kautta sitten toimii tässä maailmassa, niin semmoinen asia, joka ei ole uhka, mutta toisaalta se ei ole myöskään niin kuin hyvä juttu silleen, että se on jossain siinä välissä, niin ei se niin kuin rekisteröidy, koska ei sen tarvii rekisteröityä niin kuin miehen maailmassa periaatteessa. Ei sillä ole mitään merkitystä sellaisella signaalilla. Että jos olet periaatteessa nainen ja tajuut tämän, niin mä sanoisin, että jos opit niin kuin exploittaamaan tätä bugia miehissä, niin se on aika hyvä skilli periaatteessa. Ja sitten sama juttu, että jos sä oot mies ja sä rupeat niin kuin näkemään niin kuin naisten nämä tässä kommunikaatiossa nämä hienovaraiset jutut, jotka liittyy sitten enemmän just kehonkieleen ja muuhun, että kehonkielikin on semmoinen juttu, että totuus, että sillä ei oikeasti ymmärrä vittu yhtään mitään kehonkielestä, koska ymmärtää käytännössä, mutta silleen, että kun kehonkieli on just niin kuin naiset käyttää paljon enemmän tätä hommaa, niin siinä on just se, että kun kehonkielessä on se, että mitä sä sitä luet, että mitä se tarkoittaa. Mitä se tarkoittaa, että mä voisin sanoa silleen, että naisten kommunikaatiossa on enemmän entropiaa periaatteessa ja tulkinnanvaraisuutta. Se on niinku abstraktimpaa ja sellaista, niin kuin, sellaista että tavallaan, että se, että miten sä sitten vittu tulkitset sen viestin sitten siitä, niin se on aika vittu vaikeeta. Mutta sitten taas miehen kommunikaatio, niin kuin voisi sanoa, että siinä on paljon vähemmän entropiaa, se on niin kuin enemmän mennä suoraan asiaan ja silleen, ja sitten siinä ei ole sitä niin kuin sellaista, että niin kuin, että se on niinku selvempää, mutta se, että kun se on selvempää, niin se samalla tekee enemmän vahinkoa toisaalta myös sitten, että ymmärrätte sen, että miksi se on näin, ja se johtuu just siitä, että kun miehet on tarkoitettu siihen, että kun niinku aluperin, mutta kun se on se, että kun meidän nykymaailmassa sitten, kun nämä asiat ei ole enää niin kuin ne ennen on, niin meidän pitää oppia mukautumaan tähän maailmaa ihan eri tavalla. Me ei niin kuin käytännössä voida enää elää niin kuin näillä metodeilla. Eihän nämä toimi käytännössä. Et meidän pitää oppia ihan uusi tapa kommunikoida periaatteessa, jos niin kuin halutaan selviytyä sitten. Mut joo, sit mennään taas siihen seuraava pointtiin, jota mä oon miettinyt, niin miettinyt sitten, kun mä mietin aika paljon asioita, kun en oikein mitenkään muuten tässä maailmassa selviä, niin on sitten se, että kun miehen niin kuin tapa operoida tässä maailmassa on semmoinen niin kuin suhteessa naisiin, että okei, että niin kuin sä skannaat sitä maailmaa ja sit sä oot silleen, että okei, mäpä käyn poimii ton jutun sitten tosta, toi näyttää hyvältä sille, ja sitten se onnistuu tai sitten se ei onnistu, mutta sitten taas miten nainen operoi tällä, ainakin itse observoin, niin on just se, että nainen operoi silleen, että naisen periaatteessa se mieli pyörii siinä, että miten mä teen itsestäni mahdollisimman semmoisen, että mä nyt vedän ne oikeat tyypit puoleeni tavallaan, että se on semmoista niinku, että jos miettii asiaa vähän niinku sillä, että siinä naisen kommunikaatiossa on kysymys semmoisesta houkuttelusta periaatteessa, että sun pitää niinku houkutella se mies sieltä niinku sillä sun niinku liikeelle silleen, jos et osaa tehdä sitä, niin sit sä oot yksi. Ja sit sama juttu miesten kanssa, että jos sä et sit osaa sit niinku mennä sinne ja ottaa sitä vitu hedelmäpana, niin sit puusta, niin sit sä oot yksi ja silleen, niin se on niinku just tää näitten kahden kommunikaation periaatteessa.
periaatteessa ero, ja tämän takia varmaan naiset, niin tämä on vain teoriointia periaatteessa, mutta musta tuntuu, että tämän takia naiset sitten enemmän niin keskittyy tuohon ulkokultaiseen juttuun periaatteessa, koska se on tapa, millä ne niin pelaa tätä peliä tässä, että miestä ei silleen tarvitse keskittyä siihen, miestä tarvitsee vaan skannata sitä maailmaa ja sitten sit miettiä silleen, että no okei, että jos mä nyt ton haluun tosta, niin minkälainen mun sit pitää olla, että se niinku onnistuu periaatteessa, niin tää on niinku näette kommunikaatioiden ero periaatteessa, että miehet on niinku ostajia, mutta toisaalta ei, ja sit naiset on niinku myyjiä, ja sit niinku toisaalta ei myöskään, että kuitenkin siinä on, mutta kuitenkin nämä asiat on hyvin, niinku me ollaan ihan vitun erilaisia kuitenkin nämä sukupuolet, miten ne operoi tässä maailmassa periaatteessa. Että sitten tavallaan niin kuin, niin kuin kysymys on just sit siitä, että Niin, että miehet osaa puhua ehkä enemmän paremmin kuin suoraan silleen, koska se, tai sitten en mä tiedä mitä se menee, mutta kuitenkin, että se niinku, varmaan se kuitenkin se tendenssi on siinä, että tavallaan niinku just tää, että jos kommunikaatio on pehmeä tai se ei välttämättä ole niin ymmärrettävää. Että jos sanoo suoraan, että olet perseestä, tai sitten sanoo suoraan, että olet ihan vitun ihana, niin sitten se niinku se on niinku täystää tommoilta totuus, että se vaan kommunikoitais maailmassa, että se on ihan jotain ihan perseestä, tai sitten se on ihan vitun parasta kakkaa ikinä jo sillä, ja sitten voi olla, että se vaihtelee päivän aikana silleen sitten 10 kertaa, että mitä se on, että just tämmönen, tämä aika yleisesti tämä Asperger-syndroomus, mutta mulla ei ole mitään diagnoosia tosta asiasta, niin en tiedä, mutta tosiaan niin se on vähän silleen niin sit meikä on vitu vaikea ymmärtää näitä asioita, mä en niinku tajua sitä, että mitä ihminen voi olla sellainen, että se ei tajua, mitä se haluaa, tai silleen, että kun mä oon sellainen ihminen, että mulla on vittu selvää, mitä mä haluan tästä maailmasta, että jos ei mun niinku, mulla on semmoista vaihtoehtoa kuin ehkä, tai sellaista, että no et en mä tiedä, tai sellaista, niin kuin, en mä niin kuin operoi sellaiset levelet, mä operoin sieltä leveliltä, että kyllä ei, että ykköstä on nolla, että en mä niin kuin ymmärrä mitään muuta, ja siksi mä oon niin confused periaatteessa tässä maailmassa, kun hyvin harvat ihmiset on niin selkeitä, että tavallaan, että mitä ne sitten on, niin se ei ole yhtään selkeätä sillä, se vähän häiritsee sit mua. häiritsee sit mua silleen, mutta nää oli jotain insightteja naisten ja miesten kommunikaatiotapojen eroista siitä, että miksi niinku just se, että tää aiheuttaa vitusti sitten kärhämää sitten näiden sukupuolten välillä, niin on just tää, että kun meidät periaatteessa puhutaan eri kieliä niin pitkälti, ja periaatteessa kumpikaan ei pysty ymmärtämään toistensa kieltä sinänsä. Miesten kieli on aivan liian selvää, ja naisten kieli on ihan liian epäselvää. Niin kuin just se, että sitten kun sitä katsoo toiselta puolelta, niin se varmaan menee ihan samalla tavalla sitten. Se on vähän, ja sitten voi olla, että naisten kommunikaatiossa on se kanssa, että kun on enemmän sitä empatiakykyä ja silleen, niin ei halua satuttaa toisen tunteita, niin
niin sitten ei osaa olla suorasanainen. Ja tämä on myös ongelma tässä maailmassa, koska jos et osaa olla suorasanainen ja sanoa siinä tilanteessa ei, kun sä oot sitä mieltä, että ei, ja siinä tilanteessa sitten joo, kun sä oot sitä mieltä, että joo, niin sitten sä tuhlaa tässä elämässä paljon aikaa. Sun pitää olla tosi suorasanainen, sun pitää tietää, mitä sä haluat, you have to know. Et jos sä et tiedä, niin sitten se ei ole hyvä juttu. Se ei ole sitten hyvä juttu. Sitten sä oot hukassa. mutta tosiaan, niin mulla ei tästä asiasta sinänsä tosiaan ole niinku enempää tota enempää sanottavaa. Tää on semmonen asia, joka mua risoo jonkun verran tässä maailmassa, että miksi tää on näin ja periaatteessa, että onko tämä kiveen hakattu, onko tämä kulttuurinen juttu, mikä on tapahtunut, vai onko tämä niinku oikeasti kiveen hakattu, että näin, se ei voi olla mitenkään muuten kuin näin. Niin. En tiedä, eikä niin paljon kiinnostakaan, että silleen, mutta okei, totuus, että se menee analysoimaan nyt sitten ihan jotain muuta juttua, kun tämä asia ei avaudu ollenkaan tämä enempää, mutta okei, kiitos.